Terve taas täältä Tonttukylästä. Nyt olisi sitten jo 17 luukku. Oletko kenties jo saanut suun makeaksi? Tonttu ei ole vielä saanut. Tonttu avaa vasta luukun myöhemmin. Tontulla on taas sellainen, että ei oikein hyvä olo. Tonttu otti vähän liikaita tonttujuomaa ja tällä hetkellä Tontun on vähän heikko olo. Niin kuin Tonttu sanoi, että jos Tonttu ottaa liikaa sitä tonttujuomaa, niin rankaisu tulee. Ja taas se sieltä tuli. Tonttua nyt rankaistaan, kun Tonttu otti vähän liikaa sitä taikajuomaa. Ja näin. Tarvitsee vaan sitten aina muistaa, että Tonttu ei ota liikaa. Mutta Tonttu ei nyt sitten muistanut. Ja näin. Mutta miettikää, ensi viikolla tähän aikaan on jouluaatto. Ja silloin sitten näette, että tuleeko pukki yksin ja tällaista. Ja pääsette pukin syliin istumaan ja näette mitä lahjoja saitte ja kaikkia tällaista. Mutta Tontun pitäisi vielä jaksaa sitä töitä. Pitäisi jaksaa, että Tontun työtä ja kaikki on sitten ihan valmista. Ja näin. Mutta Tonttu lähtee tässä taas vähän huilaamaan ja että jaksaa sitten taas huomenna paiskia kunnolla niitä töitä. Ja näin. Nähdään huomenna taas uuden luukun parissa. Moi moi.